No niin, se on Vespa tässä taas, morjes. Tervetuloa katsomaan uutta videoa. Nyt on uutta informaatiota tullut näistä olennoista, nimittäin Naskan muumiosta, Perun muumiosta. Näillä on tehty uusia tutkimuksia, uusi tiimi on päässyt tutkimaan näitä, eli niin kuin Jaumimaissa siinä konferenssilla sanoi, että näitä on ketä tahansa tervetullut sitten tutkimaan, tämä on sen verran iso juttu. Porukka saa ottaa DNA-näytteitä, tutkia sitä DNAta ja niin edespäin. Mutta nyt nämä on lähtenyt uuteen CT-skannaukseen, missä on voitu sitten taas varmistaa lisää, että nämä ei ole erikseen koottu mistään eläintenluista. Mutta mennään nyt katsoa sitten tämä uusi informaatio yhdessä. Eli Twitteriin on tullut Ronnie Vernet, on sitten kertonut tästä asiasta eteenpäin brasilialainen physicist, MSc student ja niin edespäin, researcher and founder of niin edespäin. Eli mä en tiedä, onko tämä nyt hänen projektiaan vai kertooko hän tästä projektista vaan, mutta käydään läpi kuitenkin. Oli yksi noista muumioista, mitä kutsutaan nimellä Clara, koska se on myös raskaana, on skannattu CT- ja XR-laitteistolla, eli ilmeisesti XR- ja CT-skannaus. Ja siellä on ollut kolme riippumatonta lääkäriä ja sitten auditoija. Eli ortopedinen kirurgi, Torta Ruben Lineake, radiologisti, eli mikä sitten, onko radiologikalla sitten katsotaan se ikä että minkä ikäistä se on materiaalin edespäin. Dr. Armando Ballesteros, vai onko radiologia sitten eri kuin tuo radiohiiliajoitus? Radiologia on varmaan se. No kuitenkin näitä läpivalaisuutta varmaan. Okei. Okay. Sitten on Dr. Chasner Kasak, Director of the Hospital with Ronste Analysis. Eli sitten täällä on tämän lääkärin johtaja on ollut sitten paikalla, tai ohjaaja, miksi sitä kutsutaan, joka sitten on taustalla ollut myös tarkkaamassa tuohon toimintaan. No täällä on enemmänkin sitten ollut ainakin 5 tyyppiä tuossa näkyy. Okei, ja sitten he on tutkinut siellä, niin ei näy mitään merkkejä huijauksesta, että se olisi huijattu tämä ruumis jotenkin, että ne olisi huomattu sitten muun muassa olkapää näissä joints, eli kun luitten välissä on ne rystyset, kun nämä, että ei aivot taas toimi, ne liitokset, kyllä te tiedätte, kun on luitten välissä, jänteet, onko ne nyt jänteet? No kuitenkin, eli nämä olkapääjänteet ja nämä liitokset, niin niistä olisi huomattu tai kallosta olisi huomattu, jos ne olisi niin kuin fabrication, eli huijaus. Sitähän on väitetty, että se olisi niin kuin laaman päästä osa se kallo, mutta siinä tieteellisessä tutkimuksessa, mikä tehtiin, sen eka tutkimus, mikä tehtiin siitä, missä väitettiin, että se voisi olla laaman kallo, kun siinä on samankaltaisuuksia, se oli sellainen arviointitutkimus. Sitten sen jälkeen tehtiin toinen tarkempi tutkimus, mikä oli vertaisarvioitu tutkimus siitä. Eli katsottiin, että pitääkö se paikkansa, ne väitteet, mitä siinä on ja muuta. Ja siinä tuli tulokseen, ne tarkkailivat paremmin ja ne huomasivat tarpeeksi isoja eroavaisuuksia, että ne pystyivät sanomaan, että se ei ole laaman kallo. Plus, kun sitä oli tutkittu sitä kalloa sitten ihan fyysisesti, niin siinä ei ollut mitään merkkejä sitä, että se olisi leikattu laaman kallosta osaa. Ei ole mitään merkkejä leikkaamista, hiomista, repimisestä, viilamisesta, mistään tämmöisestä ei ollut merkkejä siinä. Eli silloin se ei voi olla, ei ole todisteta sitä, että se olisi laaman kallo. Ja tässä on myös tullut samoihin tuloksiin nyt sitten. Eli se olisi huomattu kallossa tai sitten noissa olkapään liitoksissa, jos se olisi olisi huijaus. Eli sä voit kerätä kasan luita ja pistää se johonkin paperiin, jonkun savejoukkoon ja tehdä siitä tämmöisen, okei, joo, kyllä. Mutta kun näissä on löytynyt lihakudosta, näistä on löytynyt näitä jänteitä ja muuta, niin se on todella se ei semmoista ei pysty, ketään ei ole pystynyt tekemään tämmöistä vielä aikaisemmin ainakaan. Plus se DNA näyttää, että se on jotain muuta, niin DNAta ei pysty huijaamaan. Sitten selkärangassa ei ole tietynlaisia deviation, mä en tiedä mikä toi on, mutta mikä viittaa siihen, että se ei välttämättä kävely pystyssä tämä olento, tai niin kuin se ei niin kuin normaalisti pystynyt kävelemään. Eli se on joko ollut jonkinlaista teknologiaa, tai sitten se on kävellyt eri tavalla. Että me ei sitä vielä tiedetä. Passage of the medullary canal visible through the spine.
Eli siinä näkyy selkärangassa se semmoinen kanaali, missä toi selkärankan neste ilmeisesti liikkuu, niin se on näkynyt myös sitten kuvauksissa. Tässä on näitä uusia kuvia sitten, mitä ei ole aikaisemmin julkaistu. Tässä näkee, että tämä on selkeästi uusi tutkimus. Tässä sanotaan, että luut ja nämä tietyt jänteet on ollut samantyylisiä kuin ihmisillä. Tässä ei sanota, että ne on samoja kuin ihmisillä, vaan samantyylisiä. Samantyylisiä, mutta ensinnäkin ne kokohan paljon pienempi kuin ne oli, oliko 40 senttiä pitkiä tai jotain nämä olennot, niin siitähän tiedetään jo, että ne ei voi olla ihmisen luita. Mutta samantyylisiä, että ne on, niin kuin, voidaan verrata, että on ollut niin kuin ihmisen tyylinen laji, että puhutaan kuitenkin humanoidista. Ja sitten luissa näkyy myös kulumista niin kuin vanhoilla ihmisillä, eli ne on, niin kuin, ne on selvästi elänyt ja liikkunut. On pieni toi rintakehä, joka ei paljon anna niin kuin tilaa hengitykselle, eli nämä on jotenkin eri tavalla, joko nämä on hengittänyt paljon pienemmällä niin kuin liikkeellä, tai sitten on jonkinlainen, ehkä niitä ei tarvinnut hengittää, ehkä ne saa energiansa muualta, mikä on aika mielenkiintoista. Ja se metallinen implantti, mikä siinä on rinnassa ollut, niin sitä ei ole käytetty siihen, että sillä olisi liitetty näitä luita esimerkiksi yhteen. Eli se, että se ei ole, niin kuin, se ei viittaa huijaukseen, vaan se on ollut erikseen sellainen metalliimplantti, mikä siinä on ollut. Mutta sitä ei ole käytetty luiden yhdistämiseen. Eli aika hyviä tämmöisiä varmistuksia täällä. Eli tämä on Lineage-analyysi, tämä on Lineage, eli tämä, joka katsoo sitä sukupuuta, tutkii, niin hän on sitten hän, sen analyysi, Dr. Lineage. Ei kun Linake on se. Niin joo, Dr. Ruben Linake ei olekaan. Hän on ortopedinen kirurgi, mutta aika tämä Lainitshan tarkoittaa niin sukupuuta tai tämmöistä, jos tutkitaan sukuperimää ja muuta, niin aika hyvä, että tullut lääkäriksi sama tuommoinen niminen. Eli ortopedinen kirurgi on tämä, mikä on näin, nämä analyysit antanut. Ja kolmas kohta, niin on selvästi ollut selviä eroavaisuuksia density in the tibias, eli density, eli tämä, sanoisi nyt, tiheys. Eli tiheydessä kautta tämmöisessä, niin kuin, niin, että kuinka tiheä on tämä joku luu, niin siinä on selvästi ollut eroavaisuuksia, selvoja eroavaisuuksia. Tibiassa on joku tietty luu, onkohan se, puhuuko näistä luista. Other types of exams are, eli lisää tarvitaan tutkimuksia. Ja tässä sanotaan, että sen, mikä tämä on, toi wrist, siis toi ranne ja nämä muut luut, sitten niiden nämä joint, eli niiden rustot kautta nämä te tiedätte, mistä mä puhun. Mulla ei tänään näköjään tällä aamusta ihan aivot toimi. Niiden liitokset, eli joint, eli tämä liitos, mutta mikä se nyt on se jänteet, liitokset kautta ne, niin ne ei mahdollista oikein hyvää liikkuvuutta. Tuossa me nähdään, että toinen on vähän korkeammalla. Eli tämä on mahdollisesti saattanut ottaa damakea, tämä olento esimerkiksi. Että sitä on niin kuin, vähän niin kuin se on ottanut damakea ennen kuin se on muumioitu. Tai sitten se on ollut jotenkin erilainen, että se ei näytä kauhean niin kuin liikkuvalta. Eli siinä on vähän epäilyksen varaa kyllä, että miksi on sitten näin. Tai onko sillä ollut jotain teknologiaa, että sen ei ole tarvinnut kävellä tai jotain, mutta mielenkiintoista. Tässä sanotaan, että on aito. Sitten on tämä Dr. Baylerstorffin analyysi, eli tuo Baylerstorff oli tämä sitten radiologi. Eli se on sitten näitä radiologianalyysiä. Kyseessä on aito luuranko, ei näytä tuotetulta. Ja loogisesti järjestyneet nämä pyöreät ribs, eli keuhko ympärillä on nämä luut, rintaluut ja tämmöiset. Ei ole merkkejä siitä, että ruumis olisi niin kuin kasattu erikseen, mutta siinä on pieniä epäsymmetrisyyksiä. Ja sitten näitä density, eli just tässä tiheydessä on sitten myös. Ja yhdessä ainakin näistä kylkiluista on trauma, eli on ottanut osumaa. Eli tämä voi selittää myös sen, että ne jotkut ei ole ihan symmetrisiä, että jos se on esimerkiksi ollut jossain onnettomuudessa
ja on sitten sen takia haudattu myös, jos se on vaikka pahoinpidelty tai tippunut vaikka kalliolta tai jotain. Mutta jotkut luut on sitten, niillä on samanlaisia karakteereja kuin ihmisen luilla. Ne on edelleenkin eri kokoisia ja muuta, ne on samantyyllisiä, eli puhutaan humanoidista silloin, eli ihmisen kaltaisesta lajista. Jollain alemmilla luilla, jolloin on, joiden niiden liittymillä ei ole sitten tässä ei ole semmoisia yhteyksiä, mitkä sisältäisi liikkuvuutta, could provide movement. Eli ne on niin kuin jotkut tietyt asiat on sillä tavalla, niillä ei ole semmoista yhtenäväisyyttä, että olisi mahdollista niin kuin hyvällä tavalla liikkua. Eli joko se johtuu siitä, että se on ottanut damagea, tai sitten siellä on jotain vähän hämärää tuossa. Sitten tuo Dr. Chasner Kasa on ollut paikalla antamassa lisää niin kuin luottamusta näille tutkimuksille ja analyyseille, ja se on ollut tämän johtaja tai ohjaaja tämän lääkärin aseman. Ja näitä Toshiban Akuilan CT-skanneri on käytetty. Ja muut ihmiset, mitkä on ollut paikalla, on Carlos Mesa on ollut auditoimassa ollut sitten ulkopuolisena katsomassa, että asiat menee oikein. Jose Benitez on fyysikko ja niin edespäin, on Meksikon laivastossa töissä ja forensinen spesialisti, analyst piti varoa, mutta se on kuitenkin okay, tässä on sitten tämä video enku-teksteillä. Se taas tää yössä toivottavasti lähtee nuo äänet toimii. Tuosta myös katsotaan. Sin embargo, las investigaciones que se han realizado desde abril del año 2017 nos permiten entender que estamos ante algo que no hemos visto antes en nuestro planeta. No sabemos qué es, no sabemos su origen exacto. Lo que sí sabemos es que tienen 1000 años de antigüedad estos especímenes que miden entre 60 y 58 centímetros de estatura, que son humanoides porque caminan bípedos en 2 pies, tienen tronco, extremidades, humanoide, oides en griego significa con forma de, como los homínidos, no son un homínido, no son ningún tipo de mono, de chimpancé o de simio, es algo verdaderamente diferente. También sabemos que son reptiles porque ponen huevos, su gestación y los análisis de los instrumentos científicos, ahora sí que esto no lo dice alguna persona, esto lo dicen los instrumentos científicos, que ponen huevos, por lo tanto, vendrían a entrar a la categoría de reptiles humanoides. Podríamos agregar que son reptiles humanoides inteligentes, puesto que tienen implantes de metal por dentro del cuerpo. También es un verdadero misterio qué son esos implantes. ¿Para qué los utilizaban? ¿De qué les servía? Sin embargo, lo que es un hecho objetivo y directo es que los metales están ahí en algunos de estos especímenes, como los que ya están en la Universidad San Luis Gonzaga en Ica, allá en el Perú, donde se encuentra la momia Luisa, la momia Josefina y la momia Victoria, entre otras. Hoy vamos a analizar al espécimen llamado la momia clara. Deseo especificar y que establecer que no es una momia natural en los términos de que haya sido eviscerada, que le sacaran los órganos, no. Está desecada. Entiéndalo usted muy bien. No dije disecada, dije desecada. Es una desecación natural en base a polvos de tierra diatomea, algas microscópicas fosilizadas. Y para todos estos detalles, que en eso consiste una investigación a profundidad,
Se encuentra conmigo todo un equipo de expertos, cada uno en su ramo, empezando con el doctor José de Jesús Alce Benítez. ¿Qué tal, doctor? Muy buenas tardes, Fernando. Muy agradecido de esta invitación y de tener esta oportunidad histórica de poder transmitir en vivo los análisis de imagen que se le van a practicar a este cuerpo. También se encuentra con nosotros para dar fe de los hechos un notario público, para que quede también en todos los términos de la legalidad que lo que aquí y ahora usted va a presenciar es completamente real, es completamente legítimo. Me voy a permitir preguntarle al licenciado que él mismo nos diga su nombre y su cargo. Gracias, licenciado, bienvenido. Gracias, buenas tardes. Soy Carlos Mesa, soy titular de la Notaría 35 del Estado de México. Mucho gusto. Vamos a dar fe de los hechos, ¿es correcto? ¿Fe de los hechos de lo que aquí se lleva a cabo? Efectivamente, fui requerido para dar fe de hechos de lo que va a suceder en este momento. Extraordinario, licenciado, muy bienvenido. Right, eli semmoinen, ja sitten mä nyt vielä sitten vähän suomennan tuosta pääpointteja suomeksi tuosta, eli ne on todettu 1000 vuotta vanhoiksi, vähän päällä 1000 vuotta vanhoiksi, ne on humanoideja, eli ne on ihmisen kaltaisia piirteitä, ne ei ole mitään tunnettuja apinalajeja, esimerkiksi ne ei ole apinoita, ne on jotain erilaista, ja niissä on reptiilipiirteitä. Ne on munivia yksilöitä, eli tässä on sen takia niitä on sanottu, että ne on human reptiles, eli ne on niin kuin tämmöisiä humanoidireptiileitä. Eli ne on ihmisen kaltaisia, mutta niissä on myös sitten reptiileihin yhteyksiä, eli muun muassa sen takia, että ne munia, siellä on ne munat on myös kannattu, ja sieltä on löytynyt, että niiden sisällä on sikiöt. Ja sitten niistä on löytynyt niitä implantteja, metallisia levyjä muun muassa sillä yhdellä. Ja ne ei ole normaalilla tavalla muumioituja, että Egyptissä muun muassa kun muumioitiin, niin niiltä poistettiin aina sitten sisäelimet erikseen, että ne säilyisi paremmin. Mutta nämä on muumioitu niiden sisäelimien kanssa ja ne on jotenkin sitten kuivunut jotain luontaisella tavalla tai jollain tavalla ne on saatu kuivamaan ne sisäelimet. Normaalisti sitä ei tehdä, koska se saattaisi pilannuttaa sen ruumiin, että jos ne sisäelimet olisi siellä, sen takia ne poistaa muun muassa Egyptissä. Tässä ei ole tehty, ne sisäelimet on siellä jotenkin, ne on siellä ja ne on kuivunut ja ne ei ole sitten aiheuttanut sitä niin kuin, ei kontamitaatio, vaan sitä elimistön niin kuin huonoksi menemistä. Eli tämä on tehty jollain uudella erilaisella tavalla tämä juttu. Ja se aine, mitä aikaisemmin tutkimuksissa on sitten, mikä dioksidi se nyt oli, mielestäni se oli kloriinidioksidi. Jos sen täysin väärin muista, mutta joku tämmöinen, millä se on päällistetty. Eli ne on muumioitu aina eri tavalla semmoisella aineella, mitä ei yleensä muumioissa aikaisemmin ole käytetty. Ei ole tietoa, että olisi aikaisemmin ihmisen historiassa käytetty. Niin ja sitten tähän voisin sanoa vaan sen oma kommentti, että nämä ei ole mitään saviukkoja. Että noi skannaukset ja muut, niin ne näyttää vähän semmoisilta joo, että saviukolta, koska siinä on käytetty semmoista jännää muumiointimateriaalia, että se on kovettanut sen pinnan siitä. Sieltä pinnalta löytyy ihoa, siellä löytyy lihaskudosta, siellä löytyy jänneitä, siellä löytyy luut, siellä löytyy sisäelimiä, siellä löytyy 3 munaa, siellä löytyy implantit. Eli nämä on selvästi aitoja jotain meille tuntemattomissa olevia olentoja, mutta vielä on selvitettäviä seikkoja siinä, että miksi jotkut luut on sitten vähän eri tavalla. Esimerkiksi, onko se ottanut jotain damakea vai mistä se johtuu. Et nämä on sanonut, että ei ole niin kuin kunnolla pystynyt kävelemään esimerkiksi tällaista, eli onko sitten... Siinä ja jossain oli merkkiä traumasta, eli osumista oli niin kuin merkkejä, mutta onko tarkemmin tutkittu sitten, että johtuuko ne luiden asennot sitten siitä, että olisi niin kuin trauma. Olisi trauma. Mutta jäädään tutkimaan asioita, näitä varmaan pääsee moni muukin sitten vielä tutkimaan tässä, ja kiinnostaa myös se, että jos joku sekvensoi sen DNAan ja Suomen yliopistolla olisi nyt hyvä mahdollisuus tehdä tästä pieni projekti, käydä hakemaan Meksikossa joku näyte, Meksikosta näyte näistä tai useampia näytteitä. Ja Suomessa voisi vaikka useampi riippumaton yliopisto sitten samaan aikaan tehdä tutkimusta ja katsoa, tuleeko samoihin tuloksiin. Ja sitten voitaisiin sitten nähdä siitä, että onko tämä totta, että 30% on sellaista DNAta, mitä me emme tunne, mitä on nyt aikaisemmissa DNA-tutkimuksissa osoitettu.
Ja siis ihan oikeassa tutkimuksessa. Tutkimuspaperit löytyy tuolta. Mä kävin niitä viime videolla jo läpi jonkin verran, mutta tein niistä sitten syväluotaisemman analyysin koko keissistä jonkun tunnin puolentoista niin setin tai jotain. Tulee paljon viemään aikaa. Jos teitä kiinnostaa tämä homma, niin tosiaan se tulee Levelin kanavalle. Jos haluatte tukea tätä toimintaa, niin videolla on tiedot, mihin voi lahjoittaa massia. Eli Suomen Galaktisen Liiton tilille, kun nämä on Suomen Galaktisen Liiton toimintaa myös nämä. Ja samalla voitte rahoittaa Suomen Galaktista liittoa, jolla sitten rahoitetaan tätä tutkimustoimintaa ja niin edespäin. Ja sitten sinne voi myös Suomen Galaktinen liitto.net-sivustolla voi liittyä jäseneksi. Niin sitten saa kaikkea muuta ekstra materiaalia. Käykää tsiikaa sieltä Suomen Galaktinen liitto.net. Mä oon näistä jo pari artikkeli laittanut sinne myös, että siellä on ihan ilmaiseksi luettavissa artikkelit ja uutiset osiossa settiä. Ja sitten jos liittyy jäseneksi, niin saa kaikenlaista eksklusiivista kontenttia. Mutta tämä on tämmöinen. Ja erikoisteetä on saatavilla todella vieläkin. Ja siellä on detoksteetä ja kaikkea muuta hyvää. Niitä on aika hyvin mennyt tässä kaupaksi myös. Ja tuolta, no video alla on tietoa siitäkin äskellä kaupassa sitten myydään niitä. Ja niilläkin pystytään rahoittamaan sitten yhdistyksen toimintaa. Eli tämmöistä kaikenlaista mielenkiintoista juttua tässä. Ei mitään, nähdään tulevilla videoilla. Nauttikaa elämästä ja videota saa jakaa tietysti eteenpäin. Se on morjes. Tuossa on varmaan jotain aikaisempia videoita, jos haluatte katsoa niitä. Jos ette ole nähnyt noita, mitkä liittyy tähän samaan keissiin, niin katsokaa. Klikkaa, mä lupaan, että sä et pety. Klikkaa jo, klikkaa jo.